Morjesta, morjesta. Tehdäänpä pitkästä aikaa videota, kun ei tullut taas tehtyäkään videota, kun ei ole tullut oltua metässä, eikä ole lähdössä nyttekään. Eikä pyöräprojektikin on ollut tuossa nyt jäissä. Vähän on selvitysjuttuja siinä kesken. Niin nyt on nekin ei ole oikein edennyt tässä, niin vuosikin vaihtui tuossa ja halakoja kyllä kävin tuossa pojan kanssa 3 päivää paukutettiin niitä. Koivut mitä ajettiin, niin ne on nyt halakoina. Mutta nyt olisi tämmönen mielenkiintoinen juttu, niin mä ajattelin, että otetaanpa tästä videolle, kun toisen kameran tuohon pöydälle. Katsomaan tänne ulos. Joo, lähdetäänpä katsomaan autokatokseen. Täällähän meillä olisi tämmönen Ranskan ihme, C5 sitikka. Ja tämä tappaus on nyt semmonen, että tämä on seissyt täällä mitä tämä on, yli kuukauden ollut ja tuossa oli viime perjantaina aamulla lähdössä sillä ajamaan, niin ei pääsekään sisälle enää. Tähän viime syksynä on vaihdettu uusi akku, mutta nyt se todennäköisesti siinä johonkin syönyt sitä sähköä ja se on tämäkin akku nyt tyhjä. Ja tosiaan ei toimi keskuslukko ja avaimetkin on. Tässä on se kuskiovessa on lukko, mutta mekaaninen lukko, mutta tämä tekee tällä, nämä pyörii vaan läpitte. Tämä ei ota ollenkaan kiinni, että tällä pystyisi aukaisemaan noita ovia. Niin. Tää onkin mielenkiintoinen nyt, että millä tänne päästään sisälle. Tässä olisi nyt kokeillaanpa toisella avaimella, olisiko se yhtä parempi. Ei tämä ota yhtään kyllä. Ei yritäkään. Ei. Eli sitten meillä on vaihtoehtona tälle en muuta keksi enää, niin pitää ruveta alakautta jotakin kautta etsimään, jos löytyy startilta. Pitää ruveta tunkkaa se ilmaan ja etsiä, jos sitä löytyy startilta johtuu, mihin saa sijoittaa laturilla sähköä sinne sen verran, että saatais kaukosäätimellä nuo ovet auki. Ruvetaanpa sitä touhuamaan tässä ensin. Joo, eikä siinä. Saako se kun ei siinä tuossa nostokohta. Sopiiko tästä? Pikkusen laittaa tuonne päin. No nyt. Se kaatuu kohta siitä. Pitäisikö sen laittaa vähän tukia alla? Se olisi pikkusen vielä ylöspäin. Ilman, että se kaatuu. Se on pukki alla. Saatko mä sitä laskettua sen päälle? Noniin. Kyllä se siinä pysyy. Joo.
Ajatuksena se vähän oli, että täältä pitäisi ottaa pohjapanssari irti. Se on vielä se mukavuus, mä en muista yhteyttä, missä tässä on startti. Muistelisin, että se on tuolla moottorin etupuolella, mutta eipä ole varmuutta siitä. Ei päästä täältä mistään näkemään. Ei me päästä. Se kun musta kummalla puolella se on se startti tässä. Onko se moottori etupuolella? Eikä se pitää oikein koneen ottaa tuon pohjapanssari irti. Siitähän se lähtee selviämään. Siinä pitää olla. Mistä se on kaikista kiinni? Hetkinen. Tuosta. Oi, että on töisen otto tällä hetkellä. Onpa kyllä tympiä ottaa täällä irti. Tietenkin toinen vaihtoehto on se laturi, se olisi tuolla. Sekin on tuolla ylhäällä sitten niitä. Eihän sitä sieltä näe. Että sieltä löytäisi sähköjohto. Siihen nimittäin olisi teoriassa mahdollisuus päästä tästä reijän kautta. Tuon reijän kautta. Mutta. Joo. On pakko vähän aikaa katsoa ominaan tästä. Mä sanon näitä kameroita. Joo, en tiedä näkyykö siinä ollenkaan, mutta tuolla näkyy startti ja sitä näkyy ne nastat tuolla ylhäällä. Ja Ja minun yritys olisi niihin päästä ihan mitä tämä on, kuparia MMI:stä tai asennusjohtoa, miksi tätä sanotaan. Tarkoitus tähän laittaa tuolla laturilla tänne 12 volttia tähän toiseen päähän ja tällä yrittää päästä siihen nastaan sen verran kiinni, että mä saisin kaukosäätimellä painettua nuo ovet auki. Katsotaan miten käy, tuskin onnistuu, mutta kokeillaan. Joo, ja mun pitäisi ensin saada, tuolla mulla on kaukosääji. Maalle löytää jostakin nyt nastaa. Tässä onneksi on tässä laturissa suojajuttu, että tässä mä olin oikosen. Ei sinällään pitäisi hajottaa mitään. Katsotaanpa, onko siinä mitään teoreettista mahdollisuutta onnistua. Tuonne noin, niin se näkeepi. Otapa sitä kameraa alaspäin sieltä. Joo. Ei tää se Sitten se rummosta paikka. Saatko mä tuosta se? Olisiko se niin? Se saa siitä se. Sitten. En tiedä näyttää kamerasta mitenkään pahoittelut. Näyttää saattaa tässä sillä että se näyttäisi teillekin sama asia. Ja sitten tämä. Me saadaan tämä pysymään tuosta, jos on oikeasti kontaktisia. Kuoria vähän pitemmästi tätä. Nyt se ottaisi. Ja. Ollaan tuulella näkyy tuolta. Nähdään sitten, kun se ampuu se oikos. Tällä oli ihan niin kuin ajatus tuonne.
Onko ne mitään mahdollisuuksia? Se kyllä varmasti asuu johonkin häräppäsepi. Katsotaan itse tätä mä tekeepi. Ei se saa tuosta maita. Ei. Se ei saa tuosta maita. Mistä me saadaan saamaan sitten maata? Moottori on tästä jotenkin periaatteessa olemaan. Ei se lyö kipua. Ei. Se lyö tuolla päällä sitä. No ei vitsi, tää kyllä niin mahdoton. Mä ammain tota valmiiksi. Onko mä nyt? Ne on jo maassa kaikki. No niin. Katsotaanpas täältä. Tuolta syötettäisiin siihen. Ei. Ainakin pitäisi tehdä semmonen lenkki tuohon, että sen saisi vettää niinku tiukalle, että se varmasti ottaa kontakti. Käypä tuollain. Kokeilenpas tuollain. Otan nyt siihen kiinni siihen kantaan, niin mä saan eteen. Nyt. Se lähti lattaamaan. Eli nyt meillä on ihan oikeassa navassa ollaan kiinni. Mulla ei ole tuossa oikea asetus tuossa laturissa, että mä saisin sinne. Saan tuohon nappaan sen kiinni. Noin. Lähti lattaamaan. Annetaanpa tuosta tuo. Noin. Kai tässä kaukosäätimessä patteri loppu. Sekö tässä on se juttu? Hei, meillä on ovet auki. Ei ollut patteri loppu. Se pitää vaan saada tarpeeksi sähköä tuohon. Naputtamaan kyllä, mutta ihan niin kuin ovet auki. Mä lähden kokkeilemaan. Lähdetäänpä porukalla kokkeilemaan. Otetaanpa tuo pois tosta. No niin, totuuden hetki. Ovet auki. Se oli menestys. No niin, nyt ei muuta kuin
auto alas ja konepeitto ylös akkulattaukseen ja sitten talliin sisälle. No niin, nyt on konepeitto auki ja akkulaturissa. Kyllä se tuo akku vaan oli ihan tyhjä. Se vaati hetken aikaa siinä, että se sai sinne sen verran niin paljon sähköä, että se jaksoi nuo keskuslukot aukasta. Eli ei ollut kaukosäätimen patterissa vikaa, vaikka se oli tuo akku tyhjä. Mutta nyt tietenkin tässä on vielä semmoinen, että tuo uusi akku, ja jos on niin tyhjä ollut ja tää oli 30 pakkaset, niin tuo on varmaan entinen tuokin akku nyt. Katsotaan, lähteekö se ottaa sähköä yhtään vastaan. Lähteekö se yhtään ottaa sähköä vastaan. Ja tosiaan niin tämmönen oli patentti. Tuohon päähän tekin tommosen mutkan, niin sai tukevasti sitä kannasta vejettyä alaspäin, niin sai kunnon kontaktin siihen startin nappaan. Ja ei tarvinnut purkaa pohjalevyjä pois, sillä oli sen kokoinen tuuletusreikä tuolla, mistä sopii tämän johon työntämään siihen startin nappaan. Se näkyy itse asiassa aika hyvin se napa siitä, mutta kyllähän auto pitää ilmaan saada, muuten sitä ei onnistu. Että jos jollakin on vastaavia ongelmia, niin kyllä se tuolla se onnistuu sinne saa sitten, että saa sinne sähköä. Nyt pitää lattailla tuo akku tuosta täyteen, laittaa auto käyntiin ja ajella talliin sulamaan se. Ja sitten pitää jotain metästämään, koska tässähän täytyy olla joku, että se hukkaa johonkin tuo sähkö. Se on se sama vika ollut jos entisen vanhan akku osaltakin. Että todennäköisesti se vanha akku ei ollut niin huono, mitä se antoi ymmärtää. Että siinä nyt jonnekin se hukkaa tuota sähköä nyt paikallaan ollessa, niin se pitää ruveta metästämään sitten seuraavaksi. Kunhan saadaan käyntiin tämä. Mutta tämä kikka onnistui nyt, niin päästiin kuitenkin autoon sisälle. No niin, eihän mä malttanut odottaa, että se laturilla lattaa tuo akku, niin minä otin apuvirralla laitan käyntiin se auto ja se on nyt tällä tallissa. Ja seuraavaksi pitäisi ruveta metästämään, että miksi se tyhjentää tuo akun. Ja mä tänne tämmöisen vähän kytkentöjä tein jo tähän. Tuossa on tuo akku on alkuperäinen, tai tuo oma akku, niin se nyt on tuolla lattauksessa jo laturissa, mutta syötän taas minun tuo CTG-älylaturi, niin sillä pystyy syöttämään tuolla Syplolla jännitettä tuonne. Sieltä ei hirveän paljon saastaa, mutta se on sillä lailla turvallinenkin, kun mulla on tuossa tuo virtamittari välissä ja sekään ei kestä loputtomiin. Mä varalta pistin kyllä vielä sulakkeenkin tuohon väliin, mutta joka tapauksessa tuolla syötän nyt, tuolla jännitessä lähteellä syötän suoraan tänne akun nappoihin jännitettä ja virtamittari välissä. Ja nyt tämä auto on sanonut jonkun aikaa ollut, että tämä on mennyt niin nukkumistilaan tavallaan tämä auto kyllä. Niin kuin näette, niin sinne menee 0,04 amperia menee koko ajan sähköä. Eli se tuon verran kuluttaa koko ajan. Mä tuossa äkkiä laskin, että jos se 24 tuntia on auto käyttämättä kuukauden, niin se on jo 30 amperituntia, mitä se imasee tuolla on. Eli se on jo 60 amperitunnin akusta puolet. Puolet on sitten kuukaudessa jo syöpi niin sen takia. Sitten kun se putoaa se jännite akussa ja sitten kun nyt kun oli niin kovia pakkasia, 30 pakkasta, niin kun se rupeaa tavallaan se jännite putoamaan, niin se vaan kiihtyy sitten pakkasella. Eli se on kyllä nyt tuo syy. Ja nyt pitää varata metästämään, että metästään sitten, että mikä sen aiheuttaa tuon. Ensimmäisenä lähden tietenkin ottaa kaikki nuo lisävarusteet, mitä tähän on asennettu. Lisävalot kytkee irti, sulakkeita pois. Tuolla on joku handsfree on kytketty tuohon autoon joskus edellisten omistajien aikana. Siellä myös on katossa semmoinen DVD-soitin, millä pystyy vaikka lapsille takapenkillä DVDtä pyörittämään. Ne nyt pitää ensimmäisenä lähteä sulkeen pois ja kytkemään ne irti ja katsomaan, että kytketään asioita niin kauan irti, että tosiaan saadaan tuo virrankulutus tuolta nollaksi. Semmoinen olisi tässä nyt tavoite tähän vianmetsästykseen. Ei muuta kuin ruvetaanpas irrottelemaan asioita ja tutkitaan. Jeps, otetaanpa ensimmäisenä tuosta, kun tuon näköisellä, niin tuon lisävalojen sulake pois. Ei oikeastaan tuota kannata ottaa, mutta otetaan tuo releet tuolta irti.
koska tämä ratkaisee sen. Tällä ei ollut vaikutusta, eli ei ole ainakaan lisävalot, jotka tuon syö sitten. Ja sitten pitää melkein kyllä kaivaa noihin sulakkeisiin niin kytkentäkaavia, kuvat. Mä käyn kaivamassa ne seuraavaksi. Tosiaan hankaluuksia tässä tulee se, että mä en tiedä, mistä ne on otettu noihin tuolle handsfreelle ja sitten tuolle DVD-soittimelle nuo sähköt. Ja ne todennäköisesti on tuolla sisäpuolen mittaritaulussa. Koska tässä ei näe kyllä semmoisia kytkintä, niin ne on otettu varmaan sieltä. Voisi kuvitella, että ne on otettu sitten jonkun toisen sulakkeen takkaan, mutta katsotaanpa, olisiko tässä nyt mitään sulakkeita tällä moottoripuolella. Ohjausyksikö, äänimerkki, etuulla tällaisen pumpun, tunnisti, äänestysmoottori, ei tässä oikein varmaan ole semmosia. Mikä se olisi, mutta tietenkin tämä nyt jos tämä on tässä auki, niin nuohon äkkiä käyttäisi nuo kaikki pois ja jokaisen sulakkeen irti. Sittenhän tuossa on tietenkin relleitä on tuolla, että jos joku rele menisi rikki, mutta sitten kun tässä kuitenkin kaikki toiminnot pelaa, niin se on vähän sillä, että mä edelleen epäilen, että se on joko tuo handsfree tai tuo DVD-soitin. Se on vähän vaikeasta pitäisi löytää nuo sisävalon sitten kaikki sulakkeet pois, koska sen tietenkin kun aukaisee oven, niin se on vähän vaikea sitten vaikea taas sitten katsoa, että kyse, että herää tavallaan tuo autohenki. Siksi jos toivon, että tuosta tätä ulkoa voin jotakin löytää. Vetokoukku on, sehän voi, eikö sekin olla yksi? Se ei varmaan paljon muuta, siinä menee jonkun aikaa aina, kun se ottaa sulakkeen, kun laittaa oven kiinni, että se menee tuohon lepotilaan, mutta yksitellen lähteä kokeilemaan niitä. Sitten mietin, että olisiko tähän millä diagnostiikalla, olisiko mulla ei oikein Citicalle hyvää diagnostiikka-ohjelmaa ole. Että olisiko mulla sillä ollut mahdollista löytää sieltä, mutta se on kyllä vähän epätoivosta. No, mäpä katson vähän sisäkoerasiaa ja sulakerasiaa ja katson, olisiko siellä mitään epäilyttävää siellä. Ehkä mä sen katon seuraavana. No niin, mäpä tekee semmoisen jutun, aukosi ikkuna, niin me päästään siitä tänne. Täältähän löytyy täältä sisärasiastahan löytyy, tänne on tämmöisiä jälkiasennuksia tehty. Niin lähdetäänpä tuosta ensin tuo pois. Tosiaan mä saan nyt tämän lepotilaan, kun tässä on ikkuna auki. Ei yölläkäällä onnistu. Otetaan tuo sulla ensin pois. No, sehän oli lujassa. Käydäänpä katsomassa, mitä he tekee tuonne kulutukselle ja hupsista. Sehän tipahti huomattavasti. Eli nyt sitten herää kysymys, mikä tuo on. Tässä on, tää on 7,5 ampperi sulake. Osaan tietenkin tuossa väristä pitänyt tajuta. Ja oikein räpsästi kipinää, kun se laittaa takaisin. Otetaanpa tuo pois. Se tuli tuohon tähän johtoon tulee tuo. Laitetaanpa nuis. Sitten katsotaanpa tämä seuraava pois. Tapahtuuko sille virran kulutukselle mitään? Ei nyt tämä kasvataan kulutus. Mitä täällä tapahtuu? Lähtikö tämä jotenkin henkiin tämä auto? Otetaanpa vähän aikaa. Se saattaa nimittäin olla, että se teki jotakin sinne. Nyt tosiaan tuo kulutus kasvaa. Se on melkein amperi. Mitä täällä tapahtuu? Täällä on vielä yksi. Pitääpä taas tuo sulake tuohon, mistä me otettiin se puoliksi kiinni. Ja sitten täällä on vielä yksi sulake. Otetaan tämä vielä irti ja pistetään sekin tuo puoliksi kiinni. Siitä on kaikki 3 sulaketta irti. Ja täällä on kulutus 0,1.
tuohon 0,1 ja 0, eli se on alle 0,1, kun se tuolla hyppii. Elikkä. Me taidettiin löytää se, mikä sitä syöpistä sähköä. Tuo on nyt joko se handsfree tai sitten se on tuo. Mäpä näytän vielä, mikä ajatellaan tuon takana tuolla katossa tuo laite, kun puhuin. Täällä on tämmönen DVD-soitin täällä katossa. Mä ikinä edes käyttänyt tätä. Tästä laskeutuu näyttö. Mitenhän se laskeutuu? Pitäisi varmaan laittaa sähköt päälle. Siitä laskeutuu näyttö. Se nyt on sitten joko tuon kytkentöjä tai sitten minä epäilen ennemmin, että se on tuo handsfree. Itse asiassa näkisin kyllä, senhän näkee tuo handsfree. Senhän näkisin nyt, että kumpi noista lähtee päälle. Tuo on se ongelma, että tuossa ei riitä, se vie sen verran paljon sähköä tuo. Se on nyt nollassa. Niin. Näkyykö se tuo sulakerasia sieltä? Elikkä no nämä johot. Ne on otettu tuosta. Tullakaan tätä jotakin. Mihinkähän nämä menee sitten nämä johot? Täällä on joku mööpeli. Tästä tulee tämmönen johto. Tämmönen johto tulee täältä nippu. Hello. Joo, me teemme nyt sillä lailla, että tuota. Mä pistän tuon ruohonleikkuriakun takaisin. Mä nimittäin käytin äskettäin tuossa ironisesti ranskalaisesta ruohonleikkuriakku. Etteikö jos on yhdenlainen ruohonleikkuri tämä juttu. No ei vaiskaan, no ihan ok auto ja hintansa näin. Ei ne ole sen huonompia kuin mitkä volokkaritkaan. Monessa osassa paljon parempiakin. Ja mulla on ollut siis molempia kyllä, useampia. Käytetäänpä tätä taas sen verran tuossa paikalla, niin me pystytään käyttämään sähköjä päällä tuossa autossa. Mä saan just sopivasti puristettua tähän vähän kiinni, niin ne pysyy kiinni. Ja tässä oli, siksi otin tämän, en jaksanut tuota isoa akkua, kun se on tuolla lattauksessa. Kun tässä on navat just oikein samoin kuin tuossa alkuperäisessä akussa, niin sen takia tuon akun otin tuohon. Ja nyt jos mennään tänne autoon, mä tosiaan herään henkiin ja sitten jos me pistetään vähän virtoja päälle. Eli se on tuo kattolaite. Täällä nimittäin handsfreessä vilkkuu valo. Handsfreessa vilkkuu valo. Eli tuonne tulee sähköt nyt siltikin. Eli sitten se täytyy olla tämä kattohärvi. Eli onpa katsoa vähän vielä sitäkin tarkemmin. Tarkemmin. Jos tätä Elikkä. Tuolta pitäisi tulla valot. Kyllähän tänne ei tule nyt sähköä. Joo. Tuosta se aukesi. Eli tänne tulee tuommoinen näyttö. Kylläpä täällä passaa lapsia kuskailla. Mutta tosiaan muuten tämä on mykkä. Mäpä käyn laittaa nuo sulakkeet paikalle, niin katsotaan onko se sitten vielä mykkä.
Laitetaanpa tänne nämä sulakkeet paikalle. Kipinä iski heti. Se lukee sähkö. Eli jos tämä nyt sitten, jos se on tässä tämä vika, niin yksi ratkaisu olisi laittaa tähän väliin yksi relle lisää. No niin, nyt ne on paikallaan. Ja tänne tuli sähköt. Elikkä. Me löydettiin syyllinen siihen. Eli kun tuon kytkee pois päältä, niin. Tuon kytkee pois päältä tuosta, niin otetaan mä otan nyt varmaan nuo sulakkeet pois. Sulakkeet sitä pois, niin pitäisikö ne ruveta heti värkkäämään ylimääräinen sulake? Sulake tavallaan tulisi sillä tavalla, että se ottaisi herätteen jostakin tuolta ja se kytki sitten ne pois päältä. Se ei vaikea homma ostaa lisätä yksi sulake. Ei sulake, sori, kun tuo rele. Ei mikään sulake, vaan se rele. Yhden releen vaan lisäsi, mikä ottaisi herätteen jostakin, vaikka jostakin nuista johosta. Tai mitä tuleeko, niin varmasti johonkin tulee se heräte. Ottaisi sieltä sen herätteen. Mutta itse asiassa täytyy kyllä mitata, että mistä se tulee. Tai sitten tarvitsisiko se, kun ei tiedä taas tuon sielumaailmaa, tuon itse laitteen sielumaailmaa. Koska yleensähän niissäkin on, jos nyt tulee heräte, niin siellä pitää sisäisesti olla katkaistuna sitten se pääjännite pois. Joo, ja kun se oli tuo yhden sulakkeen otti pois, niin se onpa kyllä vaikea. Tajan ottaa vaan nuo sulakkeet nyt pois tuosta. Ei, pitää pähkällä omina. Katkaisen nyt video ja pitää miettiä, mitä mä ton kanssa teen. Joo, kyllä mä nyt luovutin sen. Tein sen päätöksen, että en mä rupea siihen mitään relleitä virittelemään, että mä en ole, mun aikana en tiedä, että olisi käytetty kertaakaan, kun tämä auto on ollut meillä. Niin mä en sitä rupea. Sitten kun tuo ei ole ongelma muuta kuin tämmöisessä kovilla pakkasella kuukauden seisomisessa, niin se viepi niin paljon että en rupea siihen sen kummemmin mitään relleitä virittelemään. Se mitä mä tein nyt, niin mä tosiaan otin nuo sulakkeet tuollaan puoliksi pois ja sitten mittasin sen, että tämä ilma jää vanasta, niin siihen ei tule jännitettä, eli se jännite ei jäänyt tuonne kotelon sisälle ja pistin vielä tuohon teipit suojaksi ja pistin siihen sitten vielä ohojenkin sitten, jos ei tee muista sanoa, joskus kun autoa myy ja joku haluaa tuon käyttöön, niin siinä lukee, että pistä sulakkeet paikalleen, niin DVD-soitin toimii. Sitten tuossa vähän vielä katson, kun siinä on se 10 mA on nyt se virrankulutus, niin sitä vielä tuossa käyttelin sulakkeita pois. En mä löytänyt siihen, että mistä se olisi. Se voi todennäköisesti olla, että sen verran herätevirtaa tämä auto tarvii aina. Ja jos se kuukaudessa meni 30 amperituntia tuolla aikaisemmalla kulutuksella, niin nyt siihen samaan meneekin aikaa jo 3,5 kuukautta. Eli aika iso parannus on kuitenkin nyt, niin tämä riittää mulle tähän. Tosiaan ei sitä varmaan ihan nollille saakka, koska siellä täytyy kuitenkin olla tietyt jutut olla tuolla autossa päällä sitten, mutta tosiaan se nyt on 3,5 kuukautta sama kulutus, mitä aikaisemmin meni kuukaudessa. Eiköhän se nyt paremmin kestä tuo akku, ja tosiaan kun tämä on meillä kakkosauto, tai onko tämä nyt, ehkä tämä voisi sanoa kakkosauto, useampi auto taloudessa, niin tällä ajetaan niin todella vähän, että tämä nyt teki tosiaan ennen joulua jo siirrin tuonne autokatokseen, ja sekin oli vain tuommoinen lyhyt siirto pihalla käytettiin, eli se siinä jo tavallaan imasi tuota akkua tyhjemmäksi, eikä se ikinä kerennyt ladata sitä, niin
se sitten oli jo valmiiksi vähän jotenkin vajaa tuo akku tuolla sen katokseen ja se on sitten kuukauden lötköttänyt nyt siellä sitten. Ja oli tosiaan, tässä oli 30 asteen pakkasiakin täällä useita päiviä ja yli 20 asteen pakkasiakin oli tosi paljon, että kylmää ollut, niin se nyt ei vaan tykännyt. Nyt vaan jännätään sitten, että herääkö tuo akku vielä henkiin. Että herääkö se henkiin vielä, että saanko se pelastettua. Mutta joo, tosiaan niin se kulutus on nyt, se on tuo 10 milliamperia, se käy välillä nollissa. Eli se on alle tuon 10 milliamperia nyt. Niin se saa kyllä mulle välttää nyt. Että en rupea sen enempää kyllä sitä enää säätämään. Semmonen oli tämä nyt. Ja nyt on virrankulutus sitten, joutovirrankulutuskin hanskassa, niin jospa se nyt pitäisi akkuakin paremmin. Eipä mitään, eiköhän tämä video ollut nyt tässä. Ja nyt tuli tämmönen video tähän väliin, että tosiaan pyörä on tuolla vielä odottaa. Mulla on muutama juttu siinä nyt. Juttu, mitä pitää selvittää ennen kuin sitä lähtee viemään eteenpäin. Mulla on muutama kysely tuossa menossa, en ole vielä saanut vastauksia. Ja tuossa nyt on joulu muutenkin, niin oli mökillä niin rauhoittumassa siellä. Niin, ja sitten tosiaan mettähommia ei ole nyt suunnitteilla. Kävin yksi päivä polkemassa ennen niitä kovia pakkasia, kävin vähän polkemassa varalta noita uria tuonne mettään. Että jos tulee jotakin, niin siellä olisi vähän pohojia, mutta ei nyt ole suunnitteilla, että tuleeko lähettyä. Joo, eipä tässä. Tämä oli tämmönen video nyt. Sitruunapatongin kimpussa tämä video. Ei muuta kuin morjesta.